Minusta on välitetty. Missä on paikkani? Missä kouluni, ystäväni, tehtäväni? Tarvitseeko joku minua? Jumala, näytä minulle seuraava askel. Maailma ympärilläni on kesken, maalattu harmaan ja mustan sävyin. Olen pieni ja mitätön, epävarmuus tarttuu minun kourillaan. Viettelysten viimat purevat vaatteiden läpi. Palelen yksinäisyyttäni, kun ihmiset kävelevät toistensa ohi ja kaikilla on kiire, ei mihinkään. Väliaikaisuuden leima on lyöty kaikkialle. Lempeä, luja kätesi talutti minut tänne synnin ja levottomuuden kuohuista ystävien joukkoon. Olen saanut olla heikko ja avuton, epävarma ja keskeneräinen. Olen saanut olla vaiti ja puhua. Minusta on välitetty, armolla ja totuudella rakastettu. Minulle on annettu tehtäviä. Onnistumisen ilo on kasvanut suuriin mittoihin. Olen tullut vahvemmaksi. Tässä joukossa tahdon pysyä, kulkea oikeaan suuntaan. Tahdon oppia, tehdä työtä ja rakastaa. Tämä on ollut kotini ja turvapaikkani, jossa olen saanut avata sydämeni ikkunoita huomiseen.